Me ollaan täällä Seinäjoen Piirin tiellä, Piirin alueella, jonne Sevaskodit Oy rakentaa uutta vuokrataloa. Tuohon rakentuu 7-kerroksinen kerrostalo. Ja tähän valmistuu kaiken kaikkiaan 73 eri kokoista asuntoa yksiöistä kolmioihin. Harvoin päästään rakentamaan näin uniikkiin paikkaan, mihin tällä hetkellä meille talo on nousemassa. Eli ollaan täällä Piirin alueella ja toi vanha Piirin alue on tuossa vieressä. Ja nyt tää uusi alue Piiriä rakentuu tähän viereen. Ulkoilumahdollisuudet tässä talon ympäristössä on erinomaiset. Kyrkösjärvi on tuossa muutaman 100 metrin päässä. Myös Jouppilanvuoren liikunta-alue kuntoratoineen on tässä ihan kävelymatkan päässä. Talon on tarkoitus valmistua joulukuussa tänä vuonna ja loppukesästä me kerromme, milloin asuntoja voi ruveta hakemaan. Kannattaa seurata Sevaksen somekanavia. Siellä me tullaan seuraamaan tämän rakennushankkeen etenemistä säännöllisin väliajoin. Ja me ollaan todella innoissamme itse tästä kohteesta, joten tarinaa varmasti riittää.